Reilusti vaan. Otas silloin sen kanisterin kanssa sinne. Jokohan se lähtee? Lahteilee ja... Kyllä tää on Facebookissa ihan saman tein, sen kun mettäpalon laittanut. Eiköhän se lähde. Mä luulen, että... Noniin, nyt lähtee. Se on videolla! Se on videolla! Se on video. Nyt on nopeasti muuten kyllä lähti. Kyllä se höyrystyy joo. Ei se oo! Lähti jo kulmakarva. Aika nopeasti lähti. Ei lähtenyt. Ei.